Tämän viikonlopun kärkitaisto LASP vastaan Loviisan Tuuro on päättynyt. Vieressäni Jere Jokinen. Tiukka taisto, vaikka kahden erän jälkeen peli näytti menemään lammilaisille. Nousit vahvasti kolmannessa erässä 3 kassia tänään. Se on hieno suoritus, mutta varmaan hampaankoloon jäi tappio lukemat 9-7 taululla. No joo, kyllä jäi hampaankoloon aika paljonkin. Että oltiin tosi pehmeitä tänään melkein koko pelin ajan ja oltiin jalalla paljon jäljessä. Ja toki se itse muutama maalin kyllä niitä on aina kiva tehdä, mutta ei se paljon lämmitä kuitenkaan loppupelissä. Peli oli aika lailla kaksijakoinen. Ensin 2 erää, ehkä Lammi vei ja vielä teille sitten tuli 1 vitonen siinä, kun oli kuumia tunteita toisen erän aikana. Kolmannessa erässä lammilaiset ottivat vitosen ja te pääsitte peliin mukaan. Ja selkeästi painopiste kääntyi sitten lammilaisten maalille. Ei ihan loppukiri riittänyt. Kausi kuitenkin teillä on ollut tosi hyvin. Miten peilaat omaa peliä nyt taaksepäin ja eteenpäin? No ihan ok tekemistä on ollut, mutta paljon parannettavaa henkilökohtaisesti ja niin kuin joukkueellakin vielä. Mutta oikeaan suuntaan ollaan menossa ja varmasti keväällä ollaan sitten parhaimmillaan, ainakin uskon niin. Loviisa on veikattu kärkitaistoon ja siltähän tuo sarjataulukko kuitenkin nyt näyttää. Aika pienellä porukalla tänään liikkeellä. Mistä moine? No joo, muutenkin on tosi pieni ryhmä meillä ja tänään vielä oli poissaoloja henkilökohtaisista syistä muutamia. Niin 2 kentällä kun painaa, niin ehkä rupeaa jaloissakin sitten painamaan. No peliminuutteja ainakin tuli. Ei muuta kuin uutta matoa koukkuun ja seuraavan kerran katsotaan sitten miten peli kääntyy, kun lammilaiset vierailee sitten Loviisassa. Joo, kiitoksia. Vieressäni seisoo Loviisan Tuurin valmentaja Sebastian Freudenthal. Tiukka taisto takana. Hieman on nyreä naama. Summa summarum tämän päivän peli. No summa summarum, niin täytyy, 2 erää me pelattiin erittäin huonoa kuritonta pelaamista ja ei oltu oikein hereillä ja täytyy kyllä rehellisyyden nimissä niin sanoa, niin eihän tuo 9-7 kyllä kerro koko totuutta, että päästiin yllättävän helpolla tuossa lopussa ja tietysti Laspi oli jo lopettanut pelaamisen ja me taas vähän niin kuin herättiin siihen, että hei, että jotain pitää kuitenkin niin kuin, jollain fiiliksellä täältä pitää poistua. Kyllä ja kuten totesit, 2 erää mentiin aika lammilaiskäskytyksessä, siihen tuli toinen erä, käytiin kuumia tunteita, teille vitonen, missä peli näytti ratkeavan, tai tuplavitonen todellakin, ja peli näytti ratkeavan siihen, Lammi oli ehkä vähän tehoton ylivoimalla, ja sitten taas kolmannessa erässä lammilaiset otti sen vitosen ja te pääsitte peliin mukaan. No joo, toihan mun mielestä kuvastaa hyvin se, että pelissä jaetaan 3 vitosta ne, jotka oli hallissa, niin varmasti on samaa mieltä mun kanssa siitä, että eihän ne ollut se arvoisia. Mutta tuomarit päätti tänään viheltää näin ja me pyrittiin sitten pelaa sen mukaan ja niin yritti Lammikin ja vähän vaikeaa oli luovia siinä välissä, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Mutta kuten sanoin, niin 2 erää huonoa peliä meiltä. Loviisa Divarin kärkitaistossa oletetaan olevan siellä myös keväällä, kun alkaa playoff-jutut. Tänään oli aika pieni porukka koossa. Oli henkilökohtaisia syitä, tuosta sain kuulla, ja hieman kipeänäkin väki. Varmaan täytyy vähän kovuutta ja laajuutta saada porukkaa, jos haluaa mieli, ja ihan loppuunsa taistella kaikesta kärkipaikoista. Totta kai, kyllähän me sanotaan näin, että kyllä me uskotaan ja luotetaan siihen, että nämä meidän loukkaantumiset, niin ne, jotka on loukissa, niin joulutienolla olisi tarkoitus palata rosteriin, ja täytyy koputtaa puuta, ettei sitten käy tietysti mitään muuta näille meidän avainpelaajille. Tosin nyt oli niinkin huono tuuri, että B-junnuilla, mitä meillä on yleensä ollut mukana, heillä oli oma matsi, niin ei sieltäkään irronnut yhtään äijää, tai anteeksi poikaa, kun puhutaan B-junnuista, mutta näillä mentiin tänään ja sitten pitää loppukautta kohden ja varsinkin playereissa sit varmaan seurankin miettiä, että mihin me lyödään niinku kundit äijät pelaamaan, että pystytään sitten jollain tasolla jossain sarjassa sitten pärjäämään, koska 9 äijällä ei kyllä pärjää ykkösdivarissa, että se pitää kyllä myöntää. Näin on, siinä joutuu jätkä kyllä liian koville. Ei mitään, tämä taisto tässä, seuraavia taistoja kohdin, onneksi olkoon. Kiitos.
Divarin kärkitaisto, Lammin salibändi vastaan Loviisan Tour. Takana taululla seisovat numerot 9-7, kotijoukkueen voitto. Mielenkiintoinen ottelu takana, päävalmentaja Jussi Simonen. Miten kuvailisit ottelua? No joo, kyllä me saatiin siihen niin kuin loistava lähtö. Niitä asioita, mitä haluttiinkin, niin pystyttiin tuottaa 2 erää ja me pelattiin ihan ok ja energinen esitys kaikin puolin. Että kolmaskin erä, niin tiedettiin kyllä mitä tuleman ehkä pitää tuossa noin, että kirjoiteltiin vähän käsikirjoitusta tuossa erätaululla ja kopissa. Että koitettiin vähän puhua, että ei anneta mahdollisuutta tuohon noin, että mennään tämmöiseen hurlumheen lopetukseen, mutta yleisölle tehdään, niin yleisö varmasti nauttii. Mutta tietysti valmentajana niin tuo loppu olisi voinut olla erilainen, mutta 2 pistettä on ainut mikä merkkaa ja siitä varmasti Kallen kanssa ollaan tosi tyytyväisiä. Kyllä mielenkiintoinen taisto. 2 erää oli aika lailla lammilaisten vientiä. Sitten vielä apuna oli se tupla vitonen, jonka vastustaja otti. Ylivoima oli vähän tehoton siinä vaiheessa. Ei ihan pystytty niittaamaan tilannetta, mutta kuitenkin 3. erään ihan reilussa johdossa lähdettiin. Ja kuten sanoit, käsikirjoitus oli aika laadittu itselle vitonen ja sitten kaveri mukaan peliin. Nyt on takana aika hyvä jakso. Edessä vielä 3 peliä ennen joulutaukoa. Miten ajattelet nyt tätä loppukautta tai loppusyksyä? No kommentoidaan siihen vitoseen, että mä oon samaa mieltä, että se oli aika tehotonta meiltä. Ja parempi silloin, että toi muusat lujalla hallissa, ettei kuulunut mitä kaikkea tuo vaistopenkillä sitten ehkä tuli sanottua siinä vaiheessa. Mutta meillä on hyvä jakso takana. Ollaan tehty kesällä hyvin duunia, jaksetaan pelaa nämä otteluruuhkat ja pisteiden valossa ollaan menestytty tosi hyvin. Että ei siitäkään kieltäminen ja nyt vaan sitten niin katsoa eteenpäin ja tarkoitus on niin kuin kehittää peli jatkuvasti, että kyllä me valmentajat nähdään se kumminkin kehityskaarena ja semmoisena, että peli pitää kehittyä jatkuvasti, että nyt on 3 peliä jäljellä tässä näin ennen joulua, mistä sanoit, niin kyllä me treenataan lujaa ja pyritään olemaan valmiita sitten, että saadaan pisteitä jatkossakin, että kyllä mä luotan täysin tähän joukkueeseen ja varmasti tullaan menestyä jatkossakin. Näin mennään. Yksi pelin ilmentymiä oli joukkueen kapteeni Nohenka. Maalikin tuli tehtyä ja pari kertaa istuttua tuolla penaltipenkillä. Miten kuvaisit omaa peliä? Joo, ei kautta ilman maalia. Heikki sanoikin, että hyviä asioita tapahtuu, kun siellä hyökkäyspäässä välillä käy rouhimassa. Enemmän pitäisi sinne tukea hyökkäyksiä nousta. Joo, taas tuli annettua mahdollisuudet tuomarille antaa pari kakkosta. Siitä ollaan juteltu joukkueen kanssa ja yrittänyt itse hillitä, ettei se ihan niin paljon istuisi, mutta hölmöilyä ei voi muuta sanoa. Mielenkiintoinen tilanne nähtiin myös, kun Tour kavensi 9-7. Itse asiassa pallohan ei tuolla maaliin mennyt edes. Joo, en ole ennen törmännyt tohon, että olen nähnyt kyllä, että maali on kaatunut ja siitä ollaan vihelletty maali, että on niin sanottuun kehikkoon osunut, mutta tuomari oli pirun hyvin sijoittautunut siinä, että kova vihellys ja varmasti täysin varma siitä, että näin oli. Näin on. Eteenpäin on menty joukkueena paljon muutakin kuin valmentaja viikset. Onko uskottavuus säilynyt? On se joo. Hienothan noi. Hienot on. Hei jätkät, ei muuta kuin tsemppiä seuraavissa peleissä. Kiitos.